Meikäläinen oli se yksinäinen penikko, se ikänsä ollut yksin. Ei ole ollut veli eikä sisko vaikkaan. Olihan niitä kyllä, mutta nehän kuoli siihen aikaan. Oli se kuolleisuus niin suurta. Heikommat kuoli, se luonto korjasi sillä lailla niitä asioita. Pitää nuo nurkatkin tylsyttää, muuten se ei. Setkan kanssa perkele tehe mitään savustaa. No joo, helvetti ne on sitten menossa perkele tai. Se kans perkele piti livahtaa vielä helvetin. Kyllä sitä pärjää, kun sitä on kasunnut näihin maisemiin. Ei ne ole ollut ne valmiit puurot nokan alla. Ja ne ennen aikaa oli Taimenjokia ja Lohijokia, mutta ne on entisiä. Kaikki ne on piru niin tarkkaan pyydetty. Se kun asumakkalat tapetaan sukupuuttoon, niin uusia ei ole niin tulossa herkästi. Helvettikö ne on löytänyt niitä perkeleitä? Tässä tuossa perkeleitä. Taimenestä kyllä painuu tuonne piru niin kauas kuin vettä riittää. Silloin kun niitä oli mistä mennä. Kyllähän niitä on sattumankulkijoita. Ensinhän ne kulki ahkerammin, mutta sitten kun on paikkaan tutustunut, niin ei se enää kiinnosta. Niillähän on perkele paremmat kulkuvehkeet, kesävehkeet kuin meikäläisellä. Tämä on vain meidän kortesaari. Tuota kortet on nostettu maihin ja sitten on tuonne suovattu. Tuohon mikä on tuo suova. Siinähän ne kuivaa ja ottaa talavia ja syöjiä silloin kun oli poroja. Äitillähän ne porot oli. Ei isällä ollut kyllä.
reenejässä se härkä. No kylläpä niitä lähemmäs 100 oli parhaalla aikaa. 100 lukuporoa. On myyty ja syöty ja lopot on rosvot syönyt. Ja se halvemman lihan syö, kun ostaa sen lihan. Kyllä se on, vaikka se on niin tyhmän näköinen, mutta kyllä se ihminen jää tyhmemmäksi kuitenkin porosta. Täällähän on kaikkia kallaa järvessä ja lintua metsissä ja muuten maalintua. Ei se ole niin kuin nykyään, ettei nykyään ole perkele enää riekkojakka. Joo, se kun tuli tuonne valtakunnan rajalle lanka-aitas, sen jälkeen ne riekot väheni. Pirunahan lensi niihin lankoihin. Hyvä kun Tiana ja Kuukkeli, kun ei niitäkään kohta ole. Saattas se löytyäkin kyllä. Onhan niitä kaupunkiin kyllästyneitäkin. Oli tässä joku kesä, joku kulkunainen kulki, mutta en minä iskenyt kuitenkaan. Siinä se tuli ja meni. No olis niitäkin ollut kyllä tuolla Vironimen takana siellä Kyynelvuonossa. Mutta ne oli siellä. Meikäläinen kyllä lähtenyt perkele niiden perään. Mitä minä kenestäkään kysele. Joka menee, se menee. Inkahan se oli niin kuin se oli yhdellä ja toisella piikomassa. Kuka milloinkin tartti. Välillä oli meilläkin täällä isän äitin apulaisena. Sehän oli semmonen kulkupiika hän. Joo.
olihan meillä koira ja meillä oli kaksikin silloin, kun olimme kahden. Minkä ja minkä? Inkahan se oli niin kuin lähempänä tuossa. Kun minä sanon, että mennähän saat, minne olet menossa, jos olet menossa, mutta saat ollakin. Ja, että kojiksihan se alkoi pitämään tätä paikkaa. Inkan syntymävuosi oliko se 05 se taisi olla. Ja kun Inkallakin satastahan se jo hipo. Siinäkin on Inka. On se Inkakin joskus käynyt unen maailmassa. Sitähän joskus jonkun unen näkee ja sitten kun herään, niin se tuntuu niin tosi hommalta se unen näkeminen, että se on niin kuin tosi. Mutta kun sitten kun herään, niin eihän se perkele ollutkaan. Untahan tämä oli. Sehän oli sitä aikaa, se aika, että se jos meinasit järvelle mennä, niin se oli veneen tehtävä. Että se muuten sinne järvelle päässyt. Mitä näitä nykyisiä venejä, piru niihin tarvitse mitään tervoja lasikutuven. Jäntekoinen vene, niin aika kun ne vakosta tultu. Minä olen sitten jälkkin sitä korottanut ja korjannut ja se on taas loppu. Minähän joskus niitä tehinkin, mutta kun nämä vuoden kaksi piimiä taas möi ja taas tein ja sillä lailla on loppunut. Ei mulla ole kuin yksi. Yksi vene lahonnut tuonne tuon joulukotasia järven päähän. Sekin on se ensimmäinen, mitä minä olen venettä tehnyt. Siellä se on. Tämä Lompolan lahdessa tuossa otettu. Ja siinä on Inka ja minä. Siikaa, harja, haukia, ahventa. Kaikkiahan niitä tulee. Tai ei tule mitään. Jänkän koira, perkele. Helvetin.
helvetin jänkkä koirat, saatana, niitä on joka paikassa. Tule pois vai? Helvetin. Perkele! Eikö se tokene? Helvetin syöpii vielä minun. Isä oli porometsässä, porohakuhommissa. Ja mehän ei tietty mitään niistä lähtemisistä, mutta me asuttiin siellä Kurun pohjalla ojan rannassa. Ja Petsamon maantiehän siitä kulki. Äijä tuli kotiin ja sanoi, että nyt pitää lähteä. No mihin helvettiin nyt lähteä? No yhtäkkiä siitä. Se rajahan meni siellä pitkin sitä jokia, valtakunnan rajaa. Siinähän se alkoi, se paukutteleminen. Ei sinne takaisin enää päässyt. Minähän olen siellä syntyisin Saamijärven Salamen kohdalla. Ei muuta kuin ei sit tullut, kun oliko pari kilometriä Norjan puolelle. Äijä vei meidät sinne. Porolla tietenkin mentiin, milläpä muulla. Ei silloin ollut mitään koneita. Menimme tuonne Norjaan ja sieltä tuonne Näätämön Kirkkoniemen kautta. Kalajovellahan me kävimme kääntymässä. Tämä oli sen evakkoreissu. Siitä se kyllä kans on aikaa. Siinä se on se ulkomaa kulkemiset. Kyllä ne mulle riittää. En mie tarvitse niitä tietoja enempää. No tämähän on perintötila, sehän luontojaan on olemassa. 100 hehtaaria. Äitin puolelta se tuli. Tuolla oli järvenrannassa yksi kämppä ja senhän minä siirsin tuo, missä nyt asuu. No minä rakensin tuon kämpän 58. Pisuako me sillä isolla talolla, kun minä mahun tuohonkin taloon, mikä mulla on se 4x4. Joo, siellä kun hullutusta sekin talon isontaminen perkelee. Mehän asuimme tuossa, siinä kun se lato ja navetta perättää, mehän asuimme siinä navetassa.
kyllä se äijä sitten lehmästäkin puhuu, mutta hän oli kans vähän semmonen työnlaista ja minä sanon, että silloin kyllä touhuat sinäkin. Minä en kyllä perkele ala yksin niittämään. Siihen se lehmähommat jäi. Minä se olen nuo katot laittanut. Äijä se niitä liimaili kattoon, että on vähän kirkkaampi. Tässähän me niinku asuttiin, kun evakosta tultiin. Monet vuodethan me asuimme. Oltiin me kolmen ja oli se vielä äitin velikin eli. Jaa, olihan meitä perkele neljäkin. No ainahan sit on pikku. Ainahan sit on pikku remonttia jotakin. Joka melkein tehdä kohta joku osaa. Se opettanut, kun sitä tarvitsee. Onhan tässä tehty toisillekin täällä. Äijähän ei ollut konemies ollenkaan. Se piti ajaa se veneekin. Moottori pitää kunnossa. Kyllä minä syön sitä ruokaa, mitä olen kaiken ikäni syönyt. En minä ala kummittelemaan sen ruoan kanssa. Lihaa ja kalaa. Ja. Kyllä sitä on ennen kuivattanutkin, kun on ollut niitä puremavehkeitä nykyään, kun se ei ole siitä. Entä säilykkeeksi? Mehän olen keittänyt purkkeihin. Joo. Ryynit ja jauhot ja leivät. Ja. Jauhostahan saan minä itsekin leivän, se siitä ole kiinni. En minä ole kyllä sitä nälkää koskaan nähnyt. Kyllä minulle on ollut aina ruokaa. Mutta kun leipäkin näkee kesän, kun homettakin vähän näkyy. Lämpimässä se ei ole hyvä. Kyllä ne on ennenkin elänyt pitkäänkin. Variksen marjat, puolukat ja hillat. Ja. Tuollahan me keräilimme. Inkan kanssa tuolla mellalampolla niillä jänkillä. Sillähän se vuoden ansio tuli niillä hilloilla kun niitä. Tupakat pitää täällä tarkoin käyttää, ei natsoja passaa nakkumaan, kun näinkin pitkiä. Kärpäsen perkelekin herään heti. Helvetin.
No aika se kyllä kuluu. Siitä se ei ole pulaa. Mikä se siitä 33 tähän asti tulee? Vissi lähemmäs 70. Joo. No vähitellen alkaa raavastua. Eihän sitä muuten tässä istus. Menee hokummasti kuin lentokoneen. Mutta nehän puottaa helvetti, mitä sieltä lähtee ja lissää kopeloivat. No täältähän on perkele 100 kilometriä suoraankin. Pitkin Inaria. En perkele, se ei ole minun paikka, ei ole Ivalossakaan. Ei sitä siihen aikaan menty niin kuin nykyaikana mennään työkamppeissa. No niinhän se nykyään on. Kattolan perkele mitään ravattia eikä. Oli mulla jossakin vaiheessa kaulassakin, mutta minä jossakin välissä löin pukutakin taskuun. Vittua kun minä tuosta puroin.